You're now listening to Dancing and Vanguard Productions. Vain hetken vasta miettinyt miten mä tän ratkaisen. Miten tän tunnetila oikein kokonaan mä katkaisen. Kaksi vaihtoehtoa, kun saa istu vieresi sohvan. Tai sit sun pahalo revit mut kokonaan pohja. Kaiken tavalla koitan ymmärtää odottaa valintojasi. Ota kädestä kiana mun olla sun apunasi. Meillä on omat jutut, enkä valmis tätä vielä menettää. Sä oot kun valo ilman tätä näkis täällä etenkään. Aika näyttää, onhan se näyttänyt hetken paremmalta. Sä oot kultaan piirtänyt meille sen aarekartan. En halua sanoa kliseet, et hakisit taivalta kuun. Enkä oo niinku muut, please suutele mun suun. Voisi viedä sut minne vaan ja tehdä sut onnelliseksi. Aloitetaan alusta, jos sä oot se, joka vie epäonnen veksi. Sun pelkkä hymy saa mun päivästä hienon. Jatketaan tästä, kun meillä toisemme vielä on. Haluan olla sunkaan, mut onko se mahdollista? Jonkun ajan päästä, et oo enää tavoitettavissa. Mikä ei tunnu miltä, kun elämä on helvetti ja betoni. Tää tuntuu sit, kun pistäis nyt enkeli ja demonin. Haluan olla sunkaan, mut onko se mahdollista? Jonkun ajan päästä, et oo enää tavoitettavissa. Mikä ei tunnu miltä, kun elämä on helvetti ja betoni. Tää tuntuu sit, kun pistäis nyt enkeli ja demoni. Kerro mulle rakas, miks sä levelis terrossit? Ollaanko me niinku satukirja enkeli demonit? Kuuntele sohvalla enkeli laulu yksinään mä odotan. Sut mä takaisin eniten haluu elää soolona. Enkä mä tahdo ketään muuta, suutele mun suuta. Enkä mä anna suu mennä kuunteleks nyt uutta tulta. Laulan sulle nyt samalla tavalla mitä ennen rakas. Auttakse sut saamaan takas, mä en periks anna. Ihan sama mitä sä teet, mä teen sen kanssa. Siis sua aina pidän kädestä, sä oot mun rakkaani. Ja aivan varmasti häät ensi kesäksi. Aina mä rakastin sua ja heti peräsin mä lähdin. Kun sanoit, että pakat kamas vaan. Saatana se tuntuu kun amputaan. Eikä kukaan saamassa sitä tunnetta, jonka sä teet mulle. Mä en kuulu sulle. Haluan olla sunkaan, mut onko se mahdollista? Jonkun ajan päästä, et oo enää tavoitettavissa. Mikä ei tunnu miltä, kun elämä on helvetti ja betoni. Tää tuntuu sit, kun pistäis nyt enkeli ja demonin. Haluan olla sunkaan, mut onko se mahdollista? Jonkun ajan päästä, et oo enää tavoitettavissa. Mikä ei tunnu miltä, kun elämä on helvetti ja betoni. Tää tuntuu sit, kun pistäis nyt enkeli ja demoni.